Heippa kaikki, ihanaa Pride-viikkoa ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä vain ihmisiä kampanjan kanssa ja koko tämän videon ydin on se, että me muistuttaisiin täällä maapallolla ja kaikkialla universumissa kohdella toisiamme tasavertaisesti, kunnioittaa toistemme ihmisarvoa, kuunnella ja ymmärtää, koska me kaikki ollaan vain ihmisiä. Mä sain tossa pari päivää sitten ihan sairaan siistin mahdollisuuden haastatella Sakris Kupilaa, joka on siis transmies ja esimerkiksi Setan puheenjohtaja. Ja mä voin sanoa, että se keskustelu avasi meitsin silmiä aika paljon. Mulla on muutamia transystäviä ja mä oon kyllä tiennyt, että heidän oikeutensa tällä hetkellä ovat epäoikeudenmukaisia. Oli kuitenkin paljon sellaisia asioita, mistä mä en vielä tiennyt, ja mä toivon, että sä jaksaisit katsoa tämän videon loppuun asti, koska nää on oikeesti ihan sairaan super tärkeitä juttuja. Ehkä mä en tee tästä introsta pidempään, mennään itse videon pariin. Yes, meitsi on saanut tänne mun valkoiseen valtakuntaani vieraan. Tervetuloa Sakris. Hei, kiitos. Sä vaikutat siltä, että sä oot tosi sinut itses kanssa. Ainakin mun tulee susta sellainen fiilis. Kyllä mä oon, mä sanoisin. Voidaanko me jutella vähän sun niinku silleen matkasta? Voidaan. Musta olisi ihan hyvä. Mä ylipäätään sanon ihmisille, että ne saa siis kysyä multa mitä vaan. Mä kerron niille, että niillä on lupa kysyä, mutta ne ei saa vaatia vastauksia, jos mä niitä kerron. Toi on hyvä. Tämä mä haluan sanoa myös niinku ihmisille. Milloin sä jotenkin silleen tajusit? Tuliko se silleen niinku salamaiskuna vai? Joo, siis tää oli just tällainen, että mä olin niinku tullut yli koulusta kotiin. Mä olin just aloittanut lukio, se oli yli lukio eka viikkoa. Iltapäivällä yksin kotona vaan oli silleen, että hetkonen. Transsukupuolisuus, oisko tää sitä? Kun mähän olin siis oppinut, että transihmiset on varmaan niitä miehiä mekossa jossain telkkarissa jossain Amerikassa, koska ei niinku maaseudulla 90-2000-luvulla ollut niinku mitään oikeeta näkyvyyttä transihmisille. Mulla oli ollut sateenkaari identiteetti, koska mä olin joskus ala-asteella ollut silleen, että mä tykkään tytöistä. Se ei ikinä ollut mulle niinku mikään juttu, mä olin silleen, että selvä. Mut sit se ympäristö oli sit niinku ehkä silleen nihkeempi. En mä ikinä tullut kaapista, mut kun, kyllä mä olin jo niinku tosi pitkään tiennyt, että mikä mua kiinnostaa silleen niin kuin parisuuden mielessä ja mihin mun elämä silleen menisi. Mulla on siis transystäviä. Sivusta seuranneena näen jotenkin silleen ja koen hirveet vääryyttä siitä, että miten se prosessi etenee, mitä se vaatii. Miten sä näet ton, niin kuin, ton prosessin? Ja miten vaikea tai helppo tai mitä tahansa se on ollut esimerkiksi sulle? Mä koitan miettiä, että miten mä saisin tiivistettyä tai jotenkin, mutta jos mietitään, että kuinka helppo se on ollut mulle, niin tosi rankka. Sen jälkeen, kun mä olin lähtenyt opiskelemaan yliopistoon 2015, niin mä lähdin myös tähän niin kuin lääketieteelliseen prosessiin. Myös niin kuin muuten esimerkiksi henkilötietoja. Tällä hetkellä, jos on transihminen ja haluaa niin kuin vaikka lähteä tällaiseen niin kuin lääketieteelliseen tai lailliseen eli juridiseen sukupuolen korjaukseen, lääketieteellinen polku menee niin, että sä haet lääkärit lähetteen transpolille eli sukupuoli-identiteetin tutkimuspoliklinikalle, joita kaksi, niitä on Tampereella Helsingissä, minkä jälkeen siellä lähtee käyntiin sellainen tutkimusjakso, mikä kestää niinku, mä en tiedä paljonko se kestää tällä hetkellä, aivan niinku törkeen kauan, yli vuosi, useita vuosia. Eikö sun täytyy 18-vuotias, et sä pääset näihin? No mun näkemys on, ja mitä pitäisi noudattaa on se, että sukupuoli-identiteettiä ei voi ikinä diagnosoida. Mut joskus aina tuntuu, että siellä sitä niinku, tai jotkut on niinku tehnyt, multakin on vaikka kysytty, että mitä sukupuolta sä oot unissas, ja mä oon silleen, että en mä tiedä mitä sukupuolta mä oon unissani. Jos mä vastaan tähän väärin, niin onko se jotenkin huono juttu? Joo. Siellä on ihan järjettömiä kysymyksiä. Ihan sellaisia niinku, mulle tulee semmoinen olo, että kun tässä diagnosoitaisiin nyt niinku jotain sairautta. Sehän on niinku niin järjettömiä. Sehän on siis psykiatrisen sairauksien alla vieläkin Suomessa. Siis mun esimerkiksi se niinku prosessi alkoi sillä, että ensikäynnillä multa tentattiin, että valehtelinko mä masennustestiin, koska mä en ollut nyt tarpeeksi masentunut. Mä oon just niinku muuttanut kotoa, mulla on mun niinku unelmien opiskelupaikka, mä oon muuttanut yhteen mun tyttöystävän kanssa, että niinku, mihin kohtaan tähän mahtuisi masennus. Masennus ja sukupuoliristiriita ei ole välttämättä niinku sama asia, eikä ne ole niinku välttämättä yhteyksissä toisiinsa. Tällä hetkellä, että sä voit muuttaa juridisen sukupuolen, joka on siis henkilötieto, niinku esimerkiksi nimi, niin ihmisellä täytyy olla psykiatrin lausunto aiheesta, eli käytännössä psykiatrin diagnoosi. Sen jälkeen on pitänyt vielä elää vuosi. Siellä on tosielämän koe. Ja sit täytyy siis olla täysikäinen ja sun täytyy olla steriloitu tai muusta syystä lisääntymiskyvytön
Eli siis käytännössä on pakko käyttää hormoneja ainakin vuosi. Tai sitten toinen tapa, millä voisi niinku olla lisääntymiskyvyt, on esimerkiksi käydä läpi leikkaus. Lain mukaan tällaista ei pitäisi täällä olla. Mä voisin tosin myös paasata vaikka kuinka kauan siitä, että miksi niinku lain ja lääketieteen ei pitäisi tälleen olla sidoksissa, mutta en lähde siihen. Kuinka paljon sä koet, että ehkä se niinku, kun sä sanoit, että sulla on ollut rankka tie, onko siinä ehkä jotenkin se sellainen syy, että miten sä oot niinku ajautunut tekemään kaikkia näitä? Siis ihan varmasti. Ja ajaa näitä ihmisoikeusasioita. Ihan varmasti siis. Ihmiset ajattelee, että se on läppä, jos ne kysyy, että no, mikä sai sut niinku lähtemään tälle jotenkin niinku aktivismiin. Ja sitten kun mä vastaan silleen, että niinku, et mä vaan kanavoin tämän mun niinku teiniangstin johonkin rakentavampaan. Mut siis se on ihan totta, mä olin vaan ihan supervihainen siihen, että miten ihmiset niinku asiat oli. Ja sitten mä ajattelin, että mulla on niinku vaihtoehtona, joka jäädä kotiin angstaamaan ja jäädä sinne niinku tiedätkö kuinka pitkäksi aikaa ja voita huonosti, tai sitten alkaa tehdä jotain. Ensinnäkin niin sit mä saan sellaisen fiiliksen, että ehkä jonkun muun ei tarvis ihan näitä kaikkia asioita käydä läpi, mitä mä tähän mennessä on käynyt. Ja sitten toisekseen se kans antaa mulle fiiliksen siitä, että mä teen jotain, jotta mun elämä olisi jatkossa ehkä vähän paremmin. Ja. Mitä pitäisi tapahtua, jotta nämä asiat olisi sellaisia, että se ei olisi enää henkisesti raskas tai sortaisi kenenkään ihmisoikeuksia? Ensinnäkin mun mielestä meidän niinku yhteiskunnan asenteiden pitäisi muuttua, että meillä on etelänkin tosi paljon sellaista niinku syrjintää, vihamielisyyttä, tietämättömyyttä liittyen vaikka sukupuolen moninaisuuteen. Mulle se, että mä oon transsukupuolinen, ei edes oo ollut niin rankka asia kuin se, että miten sit niinku jotenkin ympäröivä yhteisö on suhtautunut tai kuinka paljon mä oon sit joutunut siellä niinku todistelemaan itteeni tai pelkäämään tai jotenkin hirveästi miettimään. Monet ajattelee, että okei, no, tämä nyt vaan joku sellainen ajatusleikki tai tämä nyt vaan on joku tällainen kiva keskustelu, mehän käytetään vaan tällaista älyllistä väittelyä. Ja sitten ne ihmettelee, että miksi mä oon niin jotenkin tunteellinen tai tällainen. Mä oon ihan silleen, että no, et, mieti. Me puhutaan niinku silleen todella henkilökohtaisesti. Niin, ja se, että jos joku muu lähtee niinku mun olemista kyseenalaistamaan, niin totta kai se tuntuu pahalta. Joo, jos mietitään sitten muita asioita, minkä pitäisi muuttua, niin meidän transline. Siitä pitäisi tulla itsemäärittelyä oikeasti kunnioittava. Terveydenhuolto on erillään meidän lainsäädännöstä. Toinen, mitä terveydenhuollossa voisi tehdä, on alkaa noudattaa uudempaa diagnoosiluokitusjärjestelmää, jossa transsukupuolisuus ei ole psykiatrinen sairaus. Sitten mä haluan, että ihan niin kuin, tiedätkö, viranomaiset, koulu, terveydenhuolto, no vaikka ne bussikuskit, niin, että niitä koulutettaisiin sukupuolen moninaisuudesta, niitä vaikka kerrottaisiin, että millaisia erilaisia ihmisiä täällä on. Koska moni on syrjivä sen takia, että ne ei tiedä tai ne jotenkin pelkää transihmisiä tai ne ei ole ikinä oppinut transihmisistä oikeesti. En yhtään ihmettele, koska en minäkään oppinut koulussa mitään aiheesta. Mutta niin, yksi hyvä asia, minkä te kaikki voitte muuttaa ja mitä säkin tällä hetkellä muutat, on siis se, että transihmiset tarvii tällainen niin tukijoita, jotka ei ole itse transihmisiä, koska se on ihan sikaraastavaa olla aina se yksi ihminen, joka niin kuin nostaa kätensä tai sanoo vastaan tai menee johonkin väliin. Mutta sitten ne, jotka ei ole transihmisiä, niin voi kans tehdä sitä, että menee väliin tai sanoo, että tämä ei ole nyt ok. Mun mielestä oli ihan hirveän kiva, kun sä sanoit, että sä et nyt aio puhua, sun mielestä on typerää, että sä tekisit transihmisyydestä videon, koska sä et ole itse transihminen. Mm. Että miten sä siitä nyt puhuisit? Ja sit sä olit silleen, että sakris, tuu puhumaan, mä kysyn sulta. Niin. Tää on yksi niin kuin aivan todella loistava tapa. Kokonaisuudessaan niin mikään näistä ei yksittäin tietenkään ratkaise yhtään mitään. Tai no okei, ratkaisee vähän, mutta ei kaikkea. Joo. Mut sit jos niin näitä alkaa kasaantua, niin kyllähän me sit saadaan niin vähän parempi maailma. Jep. Mulla on jotenkin tällä hetkellä semmonen, että miten nämä asiat voi olla näin, ja se on musta kauheeta, mutta mulla on myös nyt semmonen fiilis, että mä haluaisin ehkä vähän taistella. Täydellistä. Hirveen hyvä kuulla. Mulla tässä on sellainen fiilis, että mä oon vaan niin dumpannut kaikkia infoja vähän silleen. Ei, mutta se on super hyvä. Koska tässä tuli tosi paljon sellaista, mistä mä silleen jo tiesin, mutta tuli paljon kaikkea sellaista, mistä mä en tiennyt. Hyvä. Ja ehkä myös jotenkin se, sä puhuit näistä asioista niin silleen avoimesti, niin mä uskon, että myös toivottavasti moni siellä tuolla toisella puolella tuli samanlainen fiilis. Et eiköhän silleen kimpassa tehdä tästä paikasta silleen pikkusen parempi. Ja Pride-viikolla muistakaa myös transihmiset ja niinku pitäkää se esille ja ääntä. Eikö se on just näin? Kiitos ihan sikona! Kiitos ihan sikona, että mä sain jutella sun kanssa. Kyllä. Yes. Sä katoit loppuun asti, just niinku pitikin. Kiitos ihan sairaasti siitä. Kiitos Sakris sulle, että mä sain haastatella sua. Jotenkin niinku mulle jäi koko tosta keskustelusta silleen niinku todella
monimutkaiset fiilikset. Toisaalta mulla on vähän sellainen niinku, että mä en tiedä uskoaks mä tähän ihmiskuntaa, mut sit taas toisaalta, koska me ollaan täällä vielä, mä varmaan ainakin joku 60 vuotta, niin mä haluan taistella, jotta tää maailma olisi tasavertainen kaikkiin kohtaan. Ja niin kuin Sakristolla videolla totesi, niin sun ei tarvi olla trans, jotta sä voit auttaa näiden asioiden edistämisessä. Tässä lopuksi mä haluan vielä toivottaa kaikille hyvää Pride-viikkoa ja muistuttaa, että kohdellaan kaikki toisiamme silleen tasavertaisina ja ajatellaan, että me kaikki ollaan jollain tavalla ainutlaatuisia ihan vaan senkin takia, että me ollaan saatu mahdollisuus elää täällä, niin eiköhän anneta kaikille myös mahdollisuus elää se elämä silleen kuin ne haluaa. Ja että ne on onnellisia. Nähdään me seuraavassa videossa. Moi moi!